Planeetta-uutiset tällä kertaa täältä Pyynikin näkötornilta. Lähellä taivasta toivottavasti auttaa taas tekemään kirkkaita ja selkeitä tulkintoja ajanlaadusta. Todennäköisesti. No, ajanlaatu on kumminkin tällä viikolla niin aika kriittinen. Timppasen tuossa äsken keksin, mutta mitäs sä nyt löysit sieltä? Niin, tässä on ainakin sellainen juttu, että Merkurius tekee kaloista oppositiota Marsille, joka on neitsyessä siellä Merkuriuksen omassa merkissä. Ja me mennään vielä tarkemmin siihen, että tässä on myös sellaista hyvin auttavaa ajanlaatua, joka auttaa löytämään viisaita oivalluksia ja ajatuksia, mutta se, että siirretään tätä puheeseen, tekoihin, käytäntöön, tätä oivallusta ja laatua, niin vaatii nyt kyllä sitten keskittymistä siihen tekemiseen, pikkutarkkuutta, analysointia, ajattelua, että muuten siis siinä täytyy todella olla läsnä siinä tekemisessä, ettei hommat mene ihan miten sattuu, koska tämä vaatii sellaista. Vaatii aika tiukkaa itsekuria, että saa nyt omat asiansa sujumaan. Joo, se on itsekuri on varmaan hyvä elementti, hyvä sana tässä, että jotta voi olla läsnä, niin pitää olla tosiaan pyrkimässä johonkin ja sillä tekemisellä pitää olla niin semmoinen selkeä kohde. Ja tosiaan täällä tämä Neptunus, Pallas, Atene, aurinko ja Kiiron, kaikki täällä kaloissa samassa paikassa, niin korostaa semmoista sisäistä henkistä viisautta ja sen kristallisoimista sen käytännön elämän tasolle. Että ne vastaukset siitä, että mitä missäkin tilanteessa tulisi tehdä, niin ne löytyy kyllä. Puhumattakaan siitä, että jos joku on tällaisessa auttajan tehtävässä tai vaikka terapeutin tehtävässä, niin veikkaisin, että tämä viikko on sellainen parantumisen viikko. Vähän toi kalojen merkki edustaa sellaista aina omalta laadultaan vähän sellaista metamorfoosia, että siinä on aina sellaista parantumista. Niin se on sun merkki. Se on mun merkki. Ja sitten niin ja kun se on tosiaan eläinradan viimeinen merkki, niin siellä aina jotain vankoja ikään kuin solmitaan yhteen ja päästään sitten sinne oinaaseen. Siellä on jotain niin. Kyllä. Ja sitten vielä tässä on tällainen mielenkiintoinen juttu näistä muuttuvista merkeistä, että kalat ja neitsyt ja jousimies ja kaksonen. Tällä kertaa nämä merkit on sitten sellaisessa vaiheessa, joilla se tarkkuus mitataan ja että mitataan se, että ollaanko sillä paikalla, missä kuuluu olla. Ja jos ollaan, niin kaikki menee sitten aivan Aivan, että tuo oppositioasetelma, mistä oli alussa puhetta, niin sehän tuo kyllä sitä vaatimusta siihen, että se täytyy olla se olosuhteet niin kuin itselle sopivat ja oikeat. Joo. Aivan niin kuin meillä nyt tässä olosuhteet, puhutaan tällaisia korkealentoisia asioita, niin ollaan täällä korkealla. Kyllä. Maisemat on kauniit ja elämä on kaunis. Näin on. Tässä planeetta uutiset varmaan viikolta 8. Mahtavaa. Yes. Hei, paljon.